Siinä näkyy Salonginlahti. Tuolla kaukana on Pukettaa. Joo, ja me ollaan täällä Pikputhan juurella nyt. Iso patsas kuin mikä. Tämähän se on, Janne, meidän reissun kohokohta. Niin on. Kyllä nyt ollaan niinku asiaa ytimessä. Joo. Joo, sillä on remontti menossa. On siellä telineitä. Mikä se on tuo pienempi patsas tuolla takaa? Tuo kultainen. Niin. En mä tiedä. Oho, se jäi limon päälle. Joo. Otapa Janne tänne. Oota. Tuolla näkyy tuo 800 metriä pitkä laito. Joo, niin on. Siellä me asutaan. Joo, siellä me asutaan siellä vieressä. Parvekkeelta näkyy tuo laito. Mennäänpä tänne päin, niin mä katsotaan.